Itse lähdin aikoina siitä, että näin TV-ohjelman, missä oli palokuntaa kuvattu Forssassa Pelastajat-sarja. Joku saattaa ehkä semmoisen muistaa. Muistan muksuna katselen sitä ja mietin, että toivoisi aika mahtavaa ajaa paloautoa. Ja nyt tässä yli 10 vuotta myöhemmin niin toimitaan yksikönjohtajana, että ihan hyvin on mennyt. Siis Turun VPK on Suomen vanhin vapaaehtoinen palokunta, perustettu 1838. Ja tällä hetkellä me toimitaan Varsinais-Suomen aluepelastuslaitoksen sopimuspalokuntana. Suurin ero on se, että meillä ei ole tällä asemalla päivystystä. Eli siinä missä vakinainen palokunta on kasarmoitu, eli he viettää siinä paloasemalla sen työvuoronsa, joka on 24 tuntia, niin VPK-laiset on töissä kotona harrastamassa. Ja sitten kun hälytys tulee, niin jokainen, joka pääsee, lähtee hälytykseen paloasemalle, pukeutuu täällä vaatteisiin ja lähtee sen jälkeen tilannepaikalle. Keskiarvo vuosittain on 3 ja 50 välillä. Ja ne vaihtelee laidasta laitaan, on vahingontorjuntatehtävistä ja rakennuspalotehtäviä ja savusukellustehtäviä. Myöskin meillä on valmiudet suorittaa pintapelastusta ja tieliikennepelastusta. Pätevyydet ja koulutus suoritetaan kurssimuotoisesti. Eli Turun alueella Länsi-Suomen pelastusalan liitto kouluttaa palokuntaa, henkilöstöä näillä erilaisilla kursseilla. No ei tähän mitään teräsmiehiä tarvita, mutta siis perusfyysinen peruskunto on hyvä olla, koska tässä joutuu kuitenkin vetämään, repimään, tekemään fyysistä työtä. Sammutustyön kurssi, joka nyt muuttuu koulutusuudistuksessa peruskurssiksi. Se antaa valmiudet toimia tämmöisessä sammutuspelastusyksikössä kokeneemman sammuttajan työparina. Turun vapaaehtoinen palokunta, joka talon omistaa, niin tämähän on Pohjoismaiden vanhin edelleen toiminnassa oleva palokunta ja Suomen ensimmäinen palokunta. Ja kun me aikoinaan täytettiin 50 vuotta, 1888, Turun kaupunki lahjoitti tämän tontin VPKlle. Kiitollisuuden osoituksena VPK kaupunkilaisille tekevistä palveluksista. Mutta siinä lahjoituksessa oli tietynlainen reunaehto, että VPK omilla rahoillaan rakentaa tontille talon kaupunkilaisille, juhlatalon. Me eletään sesonkin kautta nyt, eli tällä hetkellä mennään suurin piirtein päivä- ja tilaisuustahtia. Se antaa paljon harrastuksena, mutta se myöskin vaatii. Ja mielellämme siis me otetaan aina halukkaita tutustumaan palokuntaan, ja jos on vähänkään halukkuutta osallistua hälytystoimintaan, niin kyllä meiltä tilaa aina löytyy.